Se on nekin hyvin perille. Ei se pakko. Ilmasta Mikko XD. Tajuutsä Mikko XD. Kun valotta, niin sit saa tää taimi. Se oli ihan vittu valotta. Sä fucking trovaat tätä peliä. Vaihetaan Mikko. Tän takia annat mulle se hirvi kyllä, vaikka tää... No niin. Oh my god. Osmo. Let's get ready to rumble!